Tervetuloa seuraamaan tämän kesän laivabongausreissua. Ollaan Vuosaaren satamassa, tai itse asiassa ei enää, vaan hetki sitten irtaannuttiin tästä Vuosaaren satamasta. Me ollaan tällä hetkellä tällä Eker Linen uudella, mutta kuitenkin vanhalla Finnboo-rahtilaivalla. Ja tästä me taitetaan merimatka Suomenlahden yli tuonne Tallinnan Muugaan. Muuga on mulle ihan uusi tuttavuus. Mä en oo koskaan siellä käynyt, en edes satamassa, joten nyt tänään näkee sitten senkin. Tämän päivän ohjelma on semmonen, me tutustutaan vähän Finnboo-alukseen vähän tarkemmin. Ja mä kerron tän aluksen historiasta, siitä mitä mä siitä itse tiedän. Ja vähän kierrellään muutenkin laivaa ja katsotaan mitä täältä löytyy ja mitä täältä ei löydy. Taka-alalle jää tosiaan tää Vuosaaren mahtava konttisatama. Ja tossa on laivoja. Legendaarinen Sea Windi on tossa heti etualalla. Ja sitten tossa on kaksi konttilaivaa sen takana. Ja sitten tuolla on tuo Finlinesin, onks tuo Finlady, ton ajorampin takana tuolla. No niin. 10.57 ja kyllähän tänne autoja vielä mahtuu. Eli ollaan vitoskannella suoraan. Ilmeisesti seiskakannalta löytyy jotain elämää. Taitaa olla, joo. Sä katsoit sen näköisenä, että uskaltaako mennä sisään. No kyllä tää vähän näyttää siltä, että tästä hissistä on näköjään parasta ennen päivää olisi jo mennyt. Eli nyt tässä tapahtuu sillä lailla, että mennään hyttiavaimet hakemaan tuosta laivan infosta kannalta 7 ja sitten alkaa toiminta. Mm-hmm, niin, mennään syömään sen jälkeen. Okei, no tää näyttää jo vähän hienommalta.
Tämähän on Eckerlinen uusin alus. Tämä tuli liikenteeseen tuossa kesäkuussa. Tämä on ihan matkustajarahtilaiva. Ja tänne laivaan pääsee ainoastaan autolla. Eli tänne ei ole siis tavallisella risteilymatkustajalla, niin tähän laivaan ei ole itse asiassa mitään asiaa. No niin, eli tällä reissulla matkanjohtajana toimii ystäväni ja työkaverini Joni Sironen. Ja matkan vastuullinen järjestäjä on tämä Jontsa 73 Adventure Travel. Joni, mitkä on fiilikset? Valitettavasti täytyy sanoa, että oli vähän turha kiireinen. Tuossa lähdössä me otettiin väärä jono, niin kuin aina. Se on kumma, miten voi olla ihmisellä tämmönen säkä. Tässä olisi ollut hyvä aikaa kuvata tuota Vuosaaren satamaa, mutta kun päästiin hyttiin, niin laiva on jo liikkeellä. Ei nyt tullut ihan mennyt putkeen tämä, mutta ehkä toi ruoka korvaa tämän tilanteen. Ja onhan täällä aivan loistava keli. On, on. Keli ei voisi tämän parempi enää olla. Täällä on lämpötila helle lukemissa tänäänkin. Lähempänä 30 astetta ja Tallinnassa ihan samanlainen keli. Joni, meiltä on paljon pyydetty, että noita Ruotsin laivoista tehtäisi juttuja, mutta mikä sai sinut nyt päättämään tällaisen reissun sitten, että tehdään Finbu-video ja sitten tehdään Finlandia-video, että miksei lähdetty? Tämä on tämmönen nopea päivän keikka kuitenkin ja tää oli ihan uusi juttu. Niin, mukava olla tässä niin kuin ensimmäisten joukossa. Eli homma menee nyt sillä lailla. Meillä on tässä semmonen vajaa 3 tuntia. Seilataan tällä ja tuonne Tallinnan Muukaan tästä ajetaan ja sitten Muukasta siirrytään itse Tallinnaan. Siellähän on joku kauppakeskus, minne on tehty maailmanpyörä sinne kauppakeskuksen katolle. Se kuulostaa niin kummalliselta, että sitä voisi käydä katsomaan. Ja sitten on sullehan on tää Estonia kovin lähellä sydäntä, mutta sieltä Tallinnasta löytyy myös toinen haaksirikkoisten patsas, niin käydään katsoa sitä ruslakapatsasta. Hei, missäs kohtaa se tässä on se sukellusveneen näköinen saari? Sehän on jossain, tai se luoto. Mikä se näistä on? Ei se vissiin, se ei oo tässä, se on
kauempana tuolta. On, se on kauempana. Tuossa näkyy hyvin toi Vuosaaren sirros. Joo. Mut sit huomaat sä, että siinä vieressä näkyy toi... Onks toi nyt toi... Redi? Ai sekin näkyy tänne asti. Joo, kyllä. Eli Kalasataman Redin torni. Tässä kun tullaan parikymmentä solmua, niin vastaan tuleva Runebergihan näyttää suorastaan lentävä. Tää on mukava, kun näkee tätä Helsingin saaristoa vähän eri kulmasta. Kyllä. Ei siinä paljon saaristoa ole, kun lähtee tosta länsisatamasta. Ei siinä paljon ja ei tää kauankaan kestä, kun ollaan jo avomerellä. Että ei tässä nyt varmaan näe kuten 3 varttia tätä saaristoa. Maksettiin ruuat etukäteen, mutta ei saatu siitä mitään kuittia, niin nyt jännittää, että mitenköhän tämä homma toimii. Joo, eli vaikka ei saatu ateriakuponkia, niin se meni ihan tuosta lippua näyttämällä sitten. Saimme ruuat, ei jouduttu maksaa 2 kertaa. Ilmeisesti tänään on poikkeuspäivä, kun täällä on ihan normaalia risteilykansaa. Haluatko sä esitellä hyttiä? No, katsotaan tää meidän hieno lukaali tästä. Elikkä hytti on 805 ja aluksen 8 kannella ja hytti avain on tämmönen vanhan mallinen. Eli nää ei oo kertakäyttöavaimia, että näitä käytetään koko ajan ja sitten kun laivasta poistutaan, niin joko palautetaan tuohon tai sitten tonne respoon. Hytti on A-hytti, eli hieno merinäköala ja ihan suht tämmönen tilava. Kyllä tässä nyt, mitä sanot, sänkyjen väli on ehkä 80 senttiä. Mitä jos sulla olisi isot matkalaukut? Tässähän ei nyt tarvitse, kun autoa aina pitää olla mukana kuitenkin, niin sinänsä kysymys on ehkä typerä. Niin. No kyllä tänne matkalaukutkin sopii ihan hyvin. Ei siinä mitään. Ilmastointikin tässä näyttäisi olevan tota, jo erittäin hieno juttu. Sitten katsotaan tää kaikista pyhin. Vessa on yllättävänkin tilava. Täytyy kyllä sanoa, että mä en ole edes Ruotsin laivalla nähnyt A-hyteessä näin tilavaa vessaa. Tää on tosi tilava. Joo, ei muuten taida ottaa meikäläiselläkään polvi kiinni tuohon seinään, niin jossain vastaavissa. Joo. Mutta tämä pistorasioiden määrä on kyllä huolestuttava. Täällä on nimittäin vain yksi. Ja tuoma jatkojohto mukaan, jos haluatte sähkölaitteita ladata. Joo.
tuntia matkustettu Finbuu Karkolla, niin olisiko paikallaan pieni historiakertaus aluksesta? Kyllä se olisi tässä vaiheessa paikallaan, nimittäin tämä laiva on mulle täysin uusi tuttavuus. Eli mä en ole koskaan tästä laivasta kuullut sanallakaan yhtään mitään. Ja tuossa kesti hieman aikaa ennen kuin sain tämän laivan historiikin selville. Eli tämä on valmistunut vuonna 2000 Espanjassa Sevillan telakalla. Ja tämän alkuperäinen nimi oli semmoinen kuin Midnight Merchant. Ja tämä kuuluu tuohon Merchant Ferriesin neljän aluksen perheeseen. Eli näitä on neljä täysin identtistä laivaa ja sitten viides on hieman erilainen lähteiden mukaan. Tämän valmistumisen jälkeen niin tämä alus vuokrattiin kuitenkin eteenpäin Norfolklinelle, Doverin ja Dunkirkyn liikenteeseen Englannin kanaaliin. Ja vuonna 2006 tämä laiva vuokrattiin sitten edelleenkin eteenpäin. Ja tämä siirtyi liikennöimään tuonne Välimerelle Barcelonasta ja Valenciasta Balearien saarten eri kaupunkeihin El Greco nimellä. Ja sitten vuotta myöhemmin semmonen kuin P&O varustamo osti aluksen, jonka jälkeen tämä on palvellut sekä kanaaliliikenteessä että Irlannin merellä Liverpoolin ja Dublinin välillä European Endeavour nimisenä. Joo, täytyy sanoa, että mä tuossa yritin vähän googlettaa tästä videoita ja YouTubesta ei tuolla El Greco nimellä löydy kuin yksi video, missä luotsi nousee alukseen, mutta tästä Euroopan Endeavourista sitten onkin enemmän tavaraa tarjolla. Joo. Ehkä tämä nytkin sitten innostaa muitakin tekemään videoita tästä laivasta. Kyllä. No mitäs tämä siirtyminen Suomeen? Joo, se itse asiassa tuli aika yllättäen tuossa toukokuussa. Tuli uutinen, että Eckerlaini on ostanut uuden laivan ja pääosin rahtilaivan. Ja vielä toukokuussa ei oltu täysin varmoja, että tuleeko tämä ajamaan Länsisatamasta tuonne Tallinnan keskustaan vai sitten muukaan. Mutta joka tapauksessa niin toukokuussa Eckerlaini teki tästä kaupat. Ja sitten tämä nimettiin Finbuu Karkoksi ja tämä Finbuu on tuossa Eckerön pohjoispuolella oleva saari, eli tämä on sen saaren mukaan nimetty. Ja tämä laiva kävi sitten pikaisesti tuolla Turun korjaustelakalla, jossa tämä maalattiin Eckerlainin väreihin ja tähän tehtiin pieniä muutostöitä. Tässä on semmoinen homma, että tässä ei ole jäävahvistusta tässä laivassa, niin tämän kesä- ja syysliikennekauden jälkeen niin alus menee taas sitten telakalle ja vissiin pohjaa vahvistetaan ja tähän tehdään jääluokitus ja ilmeisesti myöskin sisätiloja vähän remontoidaan. Mä katoinkin, että noi sisätilat homeilee kaiken näköistä hevossurheiluun liittyvää, eli ne sisaralukset oli myös kilpahevosten mukaan nimettyjä. Kyllä, juurikin näin. Niin kuin tuossa äsken sanoin, niin oli sen Viron puolen Tallinnan sataman kanssa jotain hämminkiä, että mihin tämä tulee loppujen lopuksi ajamaan. Joo, eli tämän alkuperäinen suunnitelma oli semmoinen, että tämä ajaisi tuolta Vuosaaresta Tallinnan A-terminaaliin. Ja tämä aiheutti sitten tuolla Tallinnassa aika suuren kohun, nimittäin koska tämä on suurimmalta osalta rahtilaiva ja sitten tämän laivan tulon tuonne Tallinnaan pelättiin tukkivan tuon keskustan liikenteen. Ja tämä kohu sai sitten Tallinnan sataman tekemään pikaisesti tarvittavia muutoksia tuonne Muugan tavarasatamaan. Ja siellä muun muassa konttien varastointialuetta siirrettiin sitten pois tuon tarvittavan autokentän tieltä ja sitten näitä suunniteltuja infrahankkeita jouduttiin myöskin kiirehtimään. Tämä Muugan satamahan on tuossa Tallinnan itäkoillispuolella, eli semmoinen 25 minuutin automatka ja 17 kilometrin päässä Tallinnan keskustasta. No mites tämän paatin fyysiset mitat?
No tää fyysiset mitat, tää on pikkasta vaille 180 metriä pitkä ja tää on 25 metriä leveä. Tästä löytyy 4 kappaletta Wärtsilän dieselmoottoria ja ne tuottaa sitten matkanopeudeksi 22,5 solmua. Eli täällä on ihan samanlainen matkanopeus kuin noilla Ruotsin laivoilla. Mites sitä autokaistaa näyttää riittävän? Autokaistaa tässä riittää jo 2000 metriä, eli 2 kilometriä autokaistaa. Jukka, hei, pitäisikö meidän huolestua, kun toi meidän laiva menee Helsingin suuntaan tuolla? Me ollaan tuolla Finlandialla tulossa takaisin, se menee ihan väärään suuntaan. Niin. Kyllä siitä pitäisi vähän huolestua. Kai se siellä tehtiin 6 mennessä takaisin Tallinnaan. Tännehän pääsee pelkästään auton kanssa. Paljon tässä on hyttipaikkoja ja paljon vetää matkustajia? Hyttipaikkoja on 214 ja alukseen mahtuu sitten 366 matkustajaa. No tää on Ropax-alus, mitä se meinaa? Se tarkoittaa sitä, että tää ottaa rahdin lisäksi myös matkustajia. Eli Roro ja Passengers? Kyllä. No mites täältä ajetaan ulos? Sisäänhän me jo päästiin. Joo, eli Helsingissä niin tuolla Vuosaaressa nähtiin tuosta peräportin kautta ja mä oon nähnyt Eesti TV:n videon, että Tallinnan satamassa ajettaisiin tuolta keulan kautta. Mä en kyllä siellä mitään perhosporttia enkä keulavisiiriä nähnyt, että siellä on ilmeisesti joku semmonen pienempi ja yksinkertaisempi luukku, mistä ajetaan. Ja tää selvii sitten hetken kuluttua, kun päästään tänne satamaan. Tämähän käy suorastaan jännäksi. Tämä käy jännäksi. Noista lipuhinnoista, eli tässähän maksoi auto 12 euroa ja henkilöliput sit per naama 10 euroa, että todella edullista. Hyttiähän tässä ei olisi tarvinnut, että ainakin näin ensimmäisellä matkalla, niin tuossa pelkästään maisemien kattellessa menee kivasti aika. Mutta tällähän on myös sitten näköjään, katsottiin tota aikataulua, että iltalähtö Tallinnasta tai Muugasta, niin se on Helsingissä vasta kello 7 aamulla. Silloinhan tämmönen on ihan välttämätön. Hyttihän oli muuten itse asiassa aika kallis, 49 euroa, mutta oli sisähytti tai ulkohytti, niin sama hinta. Based on start, the vehicle and the permission is given. We would like to thank you for traveling with us and welcome you. Mikähän tässä niinku Eckerlainen oli niinku tarkoitus, että ne osti niinku uuden laivan sitten? Mä en niinku, se ei niinku, et miksi piti ostaa? No olisiko niillä ollut tähän muuta laivaa laittaa? Ei. Mutta eikö tuo Finlandian kapasiteetti nyt sit riitä vai? No ilmeisesti ei. Joo. Jos kysyntää on, niin kannattaa sitten vastata kysyntään. Mutta Suomen loputtomassa maailmassahan mä jopa luin tämmöstä arvuttelua, mitä sitten kun tulee Megastar 2, niin siirtääkö niin. Tallinkki sitten jonkun matkustaja-autolautan tohon, mutta eihän niin kuin nähtiin, niin eihän toi toimi ollenkaan toi Vuosaaren satama isoille määrille. Tää meni just niin kuin mä sanoin, että me täältä käännetään. Joo. No niin, hyvät katsojat, nyt ajetaan sitten laivasta ulos. Ja mä yritän ajaa kaikkien pomppuja yli. Okei. Okay. No ei. Tää on totta. Eli nyt lähdetään tosiaan loivasta ulos ja eikö me ajettu tätä siltaa tonne ylös? Joo. Joo. Joo, kyllä. Okay. Thank you.
No eli tässä on tosiaan keulaportti eli perhosportti näytti tässä laivassa olevan. Eli sivuttaisi suunnassa aukeava. Siinä kaveri ruskattuu, kun seisoskelee tässä. Mihinköhän se meinat niinku sit paja? Yeah. Ei tässä niinku... Väliä paas. Meinas ajaa sedän päältä. Ois se huono menettää henkilöä.